start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Ja tervetuloa Dorkakästin pariin. Intis-ohjelma, kolme dorkaa keskustelee nostalgic tai muuten interesting subjects, jotka hopefully kiinnostaa also teitä. Yeah, meillä on täällä tuttuun tapaan Joona. Hei vain. Ja Pekka. Hello. Ja tietysti minä myöskin, Anton täällä. Huhu. Jouluja. Hyvää joulua kaikille. Vähän kilinää, vähän kilinää sieltä, että päästään, niin. No, päästään tunnemaan. Heitäkö mun glökin sieltä kanssa, niin heitä mua glökille. Heitän sua glökille. Päästään tunnelmaan. Meillä on täällä joulujuomat, paitsi mulla on teetä. Kiitos. Nyt mä täällä kauhea ihminen. Teet. Teetä. Glökiä. Mitäs? Mä en muista, mitä glökiä tää nyt olikaan, mutta ihan. Miltä, mitenkäs Pekka arvostelee? Pekka Peukalat glökille. Heti alkuun. Hyvä on. Mm. On. Sieltä no, nousi peukalo on. Tottuun tapaan. Ja me tehdään tätä livenä jälleen kerran, hyvät kuuntelijat ja katselijat siellä. Ja tota niin, niin onko tullut kommentteja, Pekka? Sulla on siellä täällä kommenttiboksi vaan kädessä. Kyllä. Juu, täällä vaan eka, toka. Ja eka, toka. Niin kolmas, jostain. Neljäs. No, niin. Joku sanoo, puhun mikki. Että kiitos. Sorry. Niin. Jos mä pidän näin. No niin. Hyvä. Täällä sanoo, että jo huonoon aikaan. Ihan viasana. Niin. Joku sanoo, että huonoon aikaan tää dorkakest, kun just jollakin alkoi reenit ja jyyr. Ai, no, ai, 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 ai. No sit hyvää reeniä. Hyvää reeniä, hyvää jo. Reeniä sulle. Ja tää tulee tosiaan sitten myös YouTubeen kyllä sitten jonkunnäköisenä versiona. Totta sitten. Totta kai. Että kattoo sieltä sitten ja niin näin. Näin. Joo. Joo, siis ei nyt aika niin kuin extempore lähetti, ketään nyt ruvettiin tuossa viikonlopun aikana tuossa pari päivää sitten, keksittiin, että tehdään nyt tämä joo jakso pois alta, niin ei nyt ainakaan jää sitten, koska me nyt ollaan niin, tota noin niin erittäin epätasaiseen tahtiin näitä tehty. Niin mutta nyt jopa ilmoitin aamulla, laitoin Twitterissä viestiä Dorka Joona, kannattaa käydä seuraamassa, että nyt illalla ehkä 7 aikoihin striimataan, kun livenä teemme podcastia. Mm, kyllä. Oho, ja klökikin vähän lentää samalla, kun nöykyttää päätä. Mm, kyllä, kyllä. Ei se mitään. Motoriikka hallinnassa. Mutta joo, mitäs varten nyt tänne tultiin? Otetaanko semmoinen kuulumiskierros nopeasti? Kerro Anton, mitä sulle kuuluu? No, mulle kuuluu oikein hyvää. Et mulla justiinsa loppu tuossa toi talvivapaat lomat, että ai, nyt taas töissä, niin semmoista, mutta hyvinhän nekin on taas lähtenyt liikenteeseen sitten, että tuolla taas juostaa lehtien kanssa, mutta muuten no niin, oikein hyvä, että mä tykkään joulusta kauheasti, niin tää joulun odotusaika on oikein mukavaa, että on joo, täällä vähän pipareitakin, jos näytät vähän kameralle siinä, että täällä on viimeisen päälle. On vähän syöty täällä jo näitä. Viimeisen mutta päälle. Hienoja on. Pipareita löytyy, joo, tota. Joo. Mutta ei ole mulle kummallisempaa, että ihan hyvää kuuluu vaan tietysti. Entäs, mitäs Pekalle kuuluu? Kiitos, kuuluu hyvä. Ja mun täytyy tähän nyt heti, tässä on täällä meidän Shoutboxissa. Shoutboxissa tämä meidän sanon kuitenkin meidän suurin fani, tämä Jalmari Siili, onnittelee täällä meikäläistä. Kiitos, Jalmari. Hyvää, Jalmari. Hyvä. Kiitos Jalmarille, että onnitteluista. Entäs, mitäs varten nämä onnittelut tulevat? Kerro kaikille muillekin, jotka ei tiedä. Juu, minulla on tänään virallisesti syntymäpäivä. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon, Pekka. Kiitos paljon. Tämä on synttärikästi siis. Samalla. Kyllä, tämmöinen live-synttäri joulukästä. Tämmönen. No, montas vuotta täytät? Pyörät 27. 27? No niin, sehän on miehen ikä. Koko lailla. On lähempänä 50 kuin. Kiitos. Kiitos. Joo. Mutta miltä se tuntuu nyt 27, että onko nyt yhtään sitten vanhempi olo tai jotain, että kun esimerkiksi 26 tai jotain? No ei. No, näkyykö se naamassa? Ei no, se näy. Ei, no, se on hyvä. Ei se paljon tunnu, että täytyy. Mä en tiedä sitten, kun tulee se 30, että rupesiko niin sitten tuntuu tai sitten
En mä usko. En mä uskokaan niin siinä niin. Ihmisestä kiinni, että niinku niin. Jokuthan niinku siis aikuistuu jo tuolla 15-vuotiaana, että ne rupeaa niin, niinku ajan. Niin, tuntee itsensä niin aikuiseksi. Että. Niin, no sitäkin jo. Jotkut ei koskaan. Niin. Käsi pysty. Ikuinen lapsi meillä täällä. Ikuisia lapsia täällä, 3 kappaletta. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Sen takia näistä nostalgiajutuista puhutaan, että päästä sinne lapsuuteen. Että. Eli tänäänkin saatetaan puhua. Niin no, me ollaan vähän niin kuin noita Peter Paneja, että me ollaan eksytty tänne. Onko tämä Hervanta mikä maa vai? No en mä nyt tiedä, onko se niin mikä niin. Mikä. No, vaikka niin. Vaikka niin. Joo, semmoista kuuluu Pekalle ja mulle kuuluu kans ihan hyvää. Kiitos vaan kysymästä. Ei se mitään. Ja tota niin, mutta aiheena tänään. Mutta tosiaan siis Jonalle kuuluu hyvää. Hyvää kuuluu. Mm, että ihan tässä nyt joulu tullut siitä, pääse. Niin. Se silleen kuuluu semmoista huhua, että säkin tykkäät ihan joulusta. Että juu. Onko joulu lähtenyt liikenteeseen hyvin, kun kyllä ollaan, se eletään 4. päivää. 4. luukku aukastiin tuossa. Kyllä, kyllä se vähän semmoinen joulufiilis alkaa olla. Ja täällä on vähän tämmöistä joulurekvisiittaa meillä studiossakin. Täällä joulukuusi. On, ja tykkään kaikista noista jouluvaloista ja kaikista ne on kivaa. Mm, ja varsinkin kun ulkona on tosi pimeätä, niin on kivaa koristella valoilla. Mm, ja vähän lunta täälläkin jopa. Joo, vähän nyt sateli tuossa lunta. En tiedä sataako nyt, mutta äsken vähän tuossa sateli. Ainakin. Tuo siis sitä joulufiilistä, kun lunta on. Ja. Ehdottomasti. Onko ketään kuulijoita, katselijoita jostain pohjoisemmasta, missä on varmaan lunta vähän enemmän? Tiido, siellä on varmasti oikein niin kuin semmoinen, mitä me muistetaan lapsuudesta, niin se niitä semmoista joulun aikaa. Niin. Kun nyt on tässä parin vuoden aikana, niin täällä etelässä mennyt vähän tämmöiseksi, että saa nyt pelätä, tuleeko lunta vai ei. Niin, eikö se aika kummaa, että on mennyt tuommoiseksi? Että pelätä, niin joo. Autoilija pelkää, voi juman kautta sitä lunta taas tulee. Niin, yllätti, autalvi yllätti. Jälleen kerran. Eikö se ole kumma, kun nämä viime vuodet on ollut tämmöisiä, niin kuitenkin kauhean dramaattinen se muutos ollut. Niin, siis silleen, että se ei ole kauhean asteittaista ollut, vaan että se on aika lailla, niin kuin sitten olisi joku vuosi sitten se oli sillain, että niin. Ei hitto, nyt niin ei oli. Sitten ole lunta. Aha, nyt oli musta joulu ja sitten se on ollut melkein musta siitä lähtien. Voi voi, niitä aikoja. Mm. Voi niitä aikoja. Hei, nyt mennään aiheeseen. Meillä on aina The Joulukalenteri. The Joulukalenteri. Ei mikään ihan joulukalenteri, vaan The Joulukalenteri. Täällä vaihtuu shoutboxi omistaja. Mutta joo, siis me puhutaan nyt tällä kertaa no, joulusta, mutta myös ehkä nyt semmoinen pääaiheena on tämmöinen, Joona osaa varmaan sanoa sen vuosiluvun, milloin tämä on tullut, 97 olisiko ollut joo. Tullut alun perin, oliko se tanskalainen idea vai miten? Joo, mutta tanskalainen alun perin ohjelma on kyllä, juu. Joo, mutta tämmöinen joulukalenteri, eli no, kaikki tietää joulukalenteriohjelmat, niin 24 jaksoa, joka päivä tulee yksi jakso ja jep. Joulun aikana sitten aattona tulee se finaalijakso, niin, ja tämä on tämmöinen, miten se sanoisi, komediallinen tai tämmöinen niin. Vähän ehkä niin kuin jopa aikuiseen makuun tehty semmoinen. Joo, mä itse asiassa tänään mietinkin tuossa autolla, kun menin töihin. Töihin. Kun menin töihin. Kun menin aamulla kouluun. Pini orhaava. Niin tota, mietin, että tämä on aika jännä ohjelma kyllä silleen tämä joulukalenteri, että kun tämä on tavallaan aika lapsenomainen tämä, että tässä on tonttuja ja se tarina silleen, kun tarina, sen niin, selittäisi. Niin, niin no, ja sitten semmoinen, että mennään etsimään jotain avainta jostain luolasta ja kaikkea tämmöinen. Tarina on tosi semmoinen, mutta tämähän on tarkoitettu ilmeisesti vähän niin kuin parodisoimaan noita lasten joulukalentereita. Joo, siis kyllähän siinä on paljon läppiä, nyt muista mitään suoraan tästä sanoa, mutta sitten kuitenkin siinä on semmoinen niin kuin laineja, joissa niin kuin sitten ihan ne niin kuin jopa sanoo joskus, että tämä on joulukalenteri. Niin no, niin no, niin just se, ja että ohjelmaa tässä tehdään semmoista, rikotaan sitä 4. seinää. Joo, ja just se, että kun se välillä siinä sanotaan että silleen, hei, hyvin sanottu, että voidaan käyttää sitä jossain myöhemmässä jaksossa. Joo. Just tämmöistä. Joo, Toivo sanoo. Kyllä. Topi. Sitten tässä niinku lauletaan myös, tässä on lauluja. Mutta nekin on joskus vähän semmoisia, että siellä lauletaan, mikä saapas tanssi. Niin, tontut juo kaljaa. Joo. Ja semmoinen, ja sitten se on kuitenkin tosi semmoinen lapsellinen laulu tai, no, mä en tiedä miten se sanoisi lapsellinen, mutta semmoinen niin. Hilipotipippa. Niin, se on vähän semmoinen lapsekas semmoinen
en mä tiedä, ehkä semmoinen juomalaulu, että en niin, mä tiedä, kyllä joo. Ne ajoin tommosia iloisia rempseitä sitten. Joo, sitten ne muutkin laulut, tuo voi olla vähän semmoisia. No juu, tarvitsikin tää päälaulu. Niin, ehkä mä sanoisin, että tää on vähän semmoiselle niinku nuorille aikuisille, jotka ei ole ihan vielä niin ryppuotsasia ja aikuisia, että vähän jopa voi katsoa semmoista NS-lapsellista ohjelmaa. Mutta ei tämä nyt ole niin silleen lapsellinen. Olisiko se siinä 7-18 vai onko sekin? Niin, ehkä sitä, mutta toisaalta 97 vuonna kun tämä tuli, niin mä olin 8 silloin. Mä katsoin tätä silloin jo niinku ihan innoissani, että vitsi, tämä on niin hyvä. Ja kaikki jaksot piti nauhoittaa. Tämä tuli silloin Maikkarilta. Tämä tuli aika myöhään. Mä muistan sitä, no silloin nyt oli aika myöhään, jos tuli 10:ltä. Tyyli. Tuli 9:ltäkin. Niin, olisiko tullut 10 uutisten jälkeen? Ehkä 10:30 sanoisin, että niin kuin aina on jaksanut valvoa ja voinut valvoa sinne asti. No se selittääkin sen, kun siinä aina Jukka Virtanen sanoo aluksi, että on synkkä ja myrskyinen yö, niin se on niin kuin yötä jo siinä vaiheessa, kun se ohjelma niin, tulee. Niin, se on tavallaan niin kuin se on aina se oikea reaaliaikainen hetki, niin. Että se on silloin aina 10 aikaa vielä, kun se tapahtuu. Joo, ja sitten tuli aina seuraavana päivänä uusintana sitten joskus 4:ltä, että kun pääsi koulusta, niin pääsi hyvin kattoon sitten sen uusinnan. Ja just. Ei pelottanut niin paljon, koska tässä on oikeasti aika pelottaviakin siis, tai siis mua pelottaa vieläkin ihan vain sen takia, kun katsoi pienenä ja jäi traumat. Mutta traumat on jäänyt monesta muustakin asiasta. Kyllä. Siitä sitten joskus myöhemmin. Niin ihan siis tulee karvo pystyyn, kun eilenkin katsottiin tätä DVD:ltä, että näiden jaksojen lopussa tulee aina semmoinen tosi pelottava musiikki. Ja ihan näissä ekoissa jaksoissa, mitä nyt tulee vieläkin telkkarista, koska tämähän siis tulee, jos et sanonut, niin Subilta. Joo, se tulee nyt tämän uusintana pitkästä aikaa. Joo, ihan 10 vuotta sitten. 10 vuotta sitten tullut viimeksi. Ja sitten se tuli kans Subilta silloin 20 vuotta sitten kans. Maikkarilta tuli silloin. 3:lta. Niin ja minä sanoin. Ei ollut Subia vielä silloin. Keksittykö? No, ainakin siis, mitä mä katselin YouTubesta joskus tätä, niin siinä oli se Subin toi. Joo, niin se oli silloin 10 vuotta sitten, kun se tuli. No niin ja mä sanoin. Niin ja sanoin, joo. Joo, niin joo. Tähän mä olin selittämässä. Eihän mä tiedä. Joulukalenteri, se on hyvä. Joulukalenteri, se on hyvä. Se on. Kiitos, se oli tässä ja ensi kertaa. Entäs Pekka, mitäs joulukalenteri, että mitä tykkäät? On se nyt ihan mahtavaa. Että. Sä taisit olla tuli ensimmäisenä meistä puhumassa siitä, että kun mietittiin tuossa joskus kesällä tai vastaavaan, että mitä sitten jouluna jaksoja niinku niin, aiheena että, olisi, niin sä heitit sen joulukalenterin niinku ensimmäisenä. Joo, kun mä kans tykkään joulusta sillain niinku ihan juhlana ja näin. Että. Ja sitten kun mä kattelin sitä kesällä niin tätä sarjaa, niin mä tykkäsin ihan hirveästi. Kattelin pitkästä aikaa, niin ajattelin, että voisi vaikka tästä mun kästin vetää. Kyllä. Tämä tulee onnen toivotuksia Pekka sulle. Oo. Mahtavaa. Hyvä. Se on, katsotaan se vähän on chattia tässä samalla, mitä sieltä tulee. Ja tosiaan Olli on ihana mies. Seikka on Saletti. Olli on ihana mies, joo. Santa se Olli, kyllä. Santa sen Olli, joo. Olli ja Kerttu. Olli ja Kerttu. Siinä varsinkin tämä Kerttu on mun yksi semmoinen aivan lempari. Mä tykkään Röllissäkin, kun tämä Tuppurainen vetää Rölliriitasointua. Joo. Se on niin mahtavaa, kun siinä vetää niin kuin noin kieliposkessa niin kuin esittää naista tai tälleen mies. Niin mun mielestä se on aina hauskaa. Ja kun se on niin hyvin tehty sitten kuitenkin sille tosi hauska. Kyllä. Ja eikä se kuitenkaan ole semmoista, että se olisi niin kuin semmoista jotain niin kuin irvailua tai semmoista ilkeä mielistä kuitenkaan, kun se on sieltä, Olli, niin. Tule nyt katsomaan tätä. Mutta sekin on tämmöinen aika jännä just tämä, että tämä on tosi ylinäytelty ja ehkä sen takia monet ei tästä tykkää. Mä oon paljon lukenut ja kuullut joltain tuttavilta semmoisia sora-ääniä, että tästä ei oikein tykätä. Siis jokut jopa oikeasti vihaa tätä. No ei nyt ehkä vihaa, mutta että niin kuin ihmettelee, että mikä tässä on hyvää, että tämä on niin kuin ihan hirveätä paskaa. Mä tavallaan ymmärrän sen, että tämä on siis tosi, jos tätä nyt katsoisi, ehkä jos mä nyt katsoisin tätä ensimmäisen kerran aikuisena nyt, niin en tiedä tykkäisinköhän mä, vaikea sanoa, ei tota nyt on tämmöistä jossittelua, ei sitä nyt turha tuommoisia miettiä, mutta niin. Tämä on siis tosi ylinäyteltyä ja semmoista, mutta se on toisaalta sen idea tässä, että ja tavallaan tämän tyylistä showta ei oikein ole tehty,
enää sitten nykyaikana, että eikä varmaan oikein tehtäisikään, enkä usko, että tehdäänkään. Tai jotenkin niin semmoista, varsinkin kun tämä on aikuisille suunnattua, niin tämä on tosi semmoista, mikä olisi härskin vastakohta. Tässä ei oikein mitään härskiä. On tässä nyt jotain pieniä härskiä vitsejä, voi olla semmoista pikkutuhmaa, mutta siis se on niin kuin silti tosi semmoista, niin kuin, kun vertaa johonkin vaikka Putoukseen tai jotain. Niin se on aika hassua sitten, kun miettii, kuinka nuoret sitäkin katsoo sitten. Niin, totta. Että tässä se on semmoista tosi siistiä, että vähän joku pikkuinen kirosana saattaa jostain tulla vähän ja semmoista. Oh shit. Niin, oh shit. Se on suomea. Tai just, että tämä yksi näistä tontuista, niin se kattelee Kerttu Santasta sitten sieltä ikkunan takaa vähän. Että Hande rakastuu itseensä, koska se esittää sitten myös sitä Kerttua siinä. Ah, niin se oli Hande, joo. Niin. No tietysti, ja sekin on hauskaa, koska... Niin on. Tässä on vaan siis kolme näyttelijää, ketkä tekee kaikki kaksoisroolin sitten. Neljä. Jukka Virtanen on ikiiäkäs. Totta, se on siellä, mutta kolme niin kuin pääasiassa tässä. Ei saa unohtaa Santasten koiraa Vikkiä. Niin on, joo. Voit nukkua sohvan kanssa Vikille. Niin. Joo. Mutta siis kun toi on hassu, kun sä sanoit, että olisi jännä, kun näkisit tämän niin kuin aikuisena, mutta mä näin tämän nyt vasta vuosi sitten ekan kerran periaatteessa. Ai perhana, sähän näit tämmöistä. Mä näin tästä joskus nuorena silleen, olisiko mä jotain yläasteikäinen ollut, niin olisiko sitten ollut just se Subilta tullut silloin se, niin kerta kun tämä tuli, niin mä näin jonkun random jakson siitä puolikkaan. Niin joskus silloin 10 vuotta sitten. Joo, joskus 10 vuotta sitten. Joo. Niin mä en tajunnut yhtään. Mielestäni se oli ihan typerää se, miten ne puhuu sitä englantia, suomea sekaisin. Ja sitten on niin kuin, mitä helvetti. Sitten ne rupesi laulaa ja se kesti niin kuin niin, saamari kolme. Niin kuin oikeasti koko biisin vetää. Mä olisin, että niin kuin, mitä helvettiä. Joo, just toikin, että ei se niin kuin jotenkin nykyajan TV:ssä menisi. Että joku biisi kestää niin kuin kokonaan. Niin, ja se lauletaan joka kerta silleen periaatteessa, no ei nyt ihan kokonaan, mutta niin, siis. Niin, mutta kuitenkin, se on aina joku 2 minuuttia vähintään. Ja vie tuommoinen biisi, siis sinne mitään vikaa, mutta siis silleen, että ei nykyään se menisi läpi niin, silleen, että sitä joku, mitä musiikkia se nyt olisi, niin. Semmoista se dubbu. Niin, se on tuommoista. Se on tuommoista ihme laulu. Nehän on trio. Ne on musiikkimiehiä. Musiikkimiehiä, niin. Joo. Trio Saletti. Seikka on Saletti. Niin, kai se on vaan tätä varten vähän niin kuin tehty tämä bändi. Ai jaa, no ehkä ne ei ole sitten ihan niin kuin tollain kolmen miehen ryhmänä sitten sillä yleensä, mutta no, kyllä ne varmaan... Ei varmaan. Okay. En ole kyllä ihan sata varma, mutta mä jotenkin olettaisin, että koska se on Saletti, että se on tämä Seikka on Saletti. Niin se on vähän niin kuin tätä varten tehty, koska siinä alkuperäisessäkin tanskalaisessa versiossa ne oli bändi, ilmeisesti nämä kolme tyyppiä siinä, josta muuten tämä bändin johtaja niin joutui lopettamaan soittamisen, koska hänellä oli niin paha tinnitus. Tällainen pieni anekdootti tähän väliin. Voi perhana. 91 muistaakseni taisi tulla se tanskalainen. Oliko sitä aikaisempi vielä versio, vai oliko sitten suomalaisen? Ei, se oli tanskalainen, sitten tuli norjalainen ja sitten tuli suomalainen. No niin, onko Ruotsissa tehty? Ei ole vissiin tehty, ellei ole nyt Suomen jälkeen tullut, en ole ihan varma. Mutta tämä on pääosin käännetty siitä norjalaisesta versiosta Jukka Virtanen, koska se oli jotenkin hänen sanojensa mukaan vähän kehittyneempi. Ja parempi, tykkäsi varmaan jalostettu enemmän sitten niitä ideoita siihen. Mutta laulut hän käänsi suoraan Tanskasta. Oi. Jostain syystä. Okei, eli ne ei ole Trio Saletin biisejä, ne on... Ei, ne on siis aivan täsmälleen sama pohja, jos katsot YouTubesta Stovle Dance, niin se on Saapas Tanssi, niin on sitten lähtee joku. Se on aivan samat pohjat siellä. Että hittolainen. Se on vähän boner killer, mutta ei se haittaa. Ei, mutta ei, ne on tosi hyviä, niin ne on tehty hyvin ja... Okei, siis se selittää paljon, varsinkin siinä Saapas jalkatanssissa, niin joo. Siinä on vähän semmoisia, että siinä meinaa tulla niin kuin, joskus kuulee, että niin kuin jouduttu vähän väkisin vääntää jotain niin kuin sanaa sitten sinne. Joo. Selittää paljon, se on käännös. Niin on, mutta ne on ihan hauskoja ne sanat siinä. Mä muistan silloin 20 vuotta sitten siskon kanssa kuunneltiin sitä
VHS:ltä niin kuin uudestaan ja uudestaan, kun ei voitu mistään netistä katsoa, että mitkä ne, miten ne sanat meni, ja sitten kirjoitettiin niitä ruutupaperille, että joo, mä muistan, että kyllä. Kertsi meni tälle ja hyppiä, oi, että ikipisaroi, saapas lyö, saapuu. Löytyy Spotifysta sitten kaikki nämä biisit, mitä kuuluu siinä, joo. Että sieltä kuuntelemaan. Kyllä. Ne on aivan loistavaa musiikkia, hyvää. Ja tässä on meillä pöydällä tämä DVD. Jonka olen joskus ostanut. Eikö sulla ole tämä, Anton? Mulla ei ole tätä versioa. Että mulla on... Onko sulla joku erilaiset kannet tässä? Juu. Okei. Okay. Se on vissiin ja. Uudempi painos sitten mahdollisesti. Mahdollisesti joo sitten. Tämä on varmaan se joskus 10 vuotta sitten tullut. Mm. Niin just. Joo. Mä tuossa toissa vai sitä edellisenä jouluna sitten niin ostin tuolle Moonalle joululahjaksi, kun se tykkäsi tästä ja sitten... Mä lupasin, että no mä nyt katson sitten seuraavana jouluna sun kanssa ton, niin ja. Sitten, no sitten ihastui tohon. Siitä ihastuit. Niin tosiaan, mä tiedän jääkö mulla se sanomatta, joo. Mutta sitten tosiaan, kun mä en tosiaan tykännyt tosta silloin 10 vuotta sitten, mutta sitten katsoin sen viime vuonna, silleen niin kuin jakso päivä kerrallaan silleen, mitä nyt joulukalenteri pitää katsoa, niin ihan siis mahtava, semmoista. No me ei puhuta niin paljon kummelista, mutta puhutaan vähän lisää. Tosi semmoista kummelimaista niin kuin, ja taas sketsimäistä semmoista. Niin koko, joka jaksossa samat hemmetin läpät, että semmoista toistoa. Niin sittenhän sitä niin kuin, sit vähän tietää jo valmiiksi, kun tulee joku. Ja ne on hyviä läppiä. Just niin kuin Why is it always me? Ja, niin kuin. Because. Kyllä. Sano vaan, Pekka. Koska sulla on rumimmat naamat ja pisimmät kuten. Aivan. No niin, sehän oli just silleen. Se oli just, joo. Ja näin, että ja aika lähelle. Se onkin, sitä onkin Suomea. Lähelle, niin joo. Näin, että se on, en mä tiedä. Ja siis toi on jännä, kun sanoit, että ne ei välttämättä ole niin kuin, no siis ehkä ne on jonkun verran soittanut yhdessä ja tälleen, että ne on silleen jo tuntee toisensa. Mä luulen, että ne on oikeasti trio saletti silleen, koska niillä on niin, ne on niin hauskoja yhdessä kuitenkin. Mm. Että tuntuu, voisi uskoa, että ne olisi niin kuin ihan frendejä pitkältä niin, aikaa. No, eli no sehän on... Mä voin googlettaa tästä nopeasti, että Trio Saletti, mä uskon, että se on kuitenkin vaan tää, niin, tätä varten tehty, on... mutta voi olla, että ne olisitte heittänyt keikkaa ihan tämän takia ehkä, mutta siis tämähän on tämä Kari Lehtomäki, kuka on siis esittää tässä tätä näsää ja toivoa, juu. Niin hänhän on Finlandersista, tämmöisestä iskelmäbändistä, pitkän linjan hän juu. On siinä. Ja sitten taas Seppo Korjus ja Raimo Smedberg, niin ne on 7 seinähuloa tästä. Onko sekin sitten bändi tavallaan, eikö se ole? Kyllä, 7 seinähuloa veljestä on semmoinen vähän niin kuin kummelityyppinen. Huumorimusiikki, niin. Kukas näistä? Tai semmoinen vähän niin kuin Sleepers. Mutta. Eli Kauko ja Hande. Okei, ne on kaksi on sitten. Ne on kaksi niin kuin sitä 7 seinähullua. Nämä on niin kaikki tämmöisiä muusikoita oikeastaan, että ei ole näyttelijöitä oikeastaan. Sama kuin Kummelissa. Niin, sama kuin Kummelissa, että jotain sitten yhteyksiä Jukka Virtaseen. Ja kun Suomessa on niin pienet musiikkipiirit, niin mä väikkaan, että ne silleen tuntee toisensa. Joo, ja siis ja ne ainakin nyt tämän... Joulukalenterin jälkeen on tehnyt keikkaa yhdessä, mutta voi olla, että varmaan on tätä ennenkin, että sen takia tunsi toisensa. Mm. Mä olin silloin, varmaan olisi ollut just silloin 2007, en nyt muista ihan tarkkaan, mutta uskoisin, että silloin, koska se tuli silloin telkkarista tämä joulukalenteri, niin se pääsi vähän semmoiseen haippiin takaisin silloin, niin oli semmoinen iloinen joulukonsertti, oliko se nimeltään The Iloinen joulukonsertti Tampere-talossa, ja siellähän ne veti sitten näitä biisejä. Ja siellä oli myös koko Finlanders ja sitten ne veti vähän Finlandersin biisejä myös ja kaikkea muuta, että niin, se oli hienoa. Se olikin sen takia iloinen joulukonsertti, ettei sulla The Joulukalenteri-konsertti, vaan niin, se on vähän niin kuin kaikkea. Joo, että Finlanders sai vetää vähän niitä omia huonoja ralleja. Mutta sitten välillä... Siis mitä Finlandersilla on? Tahdon oikeasti olla sinun. Okei. Se on ainakin. Joo, vähän soitti jotain kelloja, mutta joo. Pekala ainakin soitti, kun tuo kilisee noin paljon toisen tonttulakki. Mutta joo, se oli hauska, kun ne veti siellä niitä livellä. Kaikki siis nämä biisit, taas vetää kaikki tyyliin, mitä tässäkin on. Ja hyvältä se kuulosti. Se tuli muuten telkkaristakin. Oi. Se kuvattiin silloin. Tuli tässä nyt samalla, kun puhuu, niin tulee mieleen.
että voi olla, että sen jopa jostain voisi löytää. Kenties. Kenties, kenties. Tähän väliin Estraadilla iloinen joulukonsertti, löysin sen tuosta YouTubesta, siellähän se on. Perkule, onko se koko hässäkkä sinne vai? 1/6, joku sen tänne laittomasti on ladannut. Ai ai. Perkele. Älä nyt kerro kellekään. Älkää menkö kattoon sitä vielä. Eikä muutenkaan se mennä kattoon. Mutta kertoo tästä mun autismista, kun mä aina jos jotain alan fanittaa, niin kun mulla on tää DVD ollut täällä, niin mulla on täällä tämmönen lehtileike, tai siis lehdestä leikattu Aamulehden valo TV-liitteestä. Juu. Sitä ei täällä enää ollutkaan. Ei ole enää. Hashtag Jonnet ei muista. Jonnet ei muista. Täällä oli tälleen TV-ohjelmat, että mitä tulee telkkarista. Mistä niitä nykyään katsotaan? Niin, enpäs tiiä. Telkkarista. Ei katsota telkkaria nykyään. Ei niin, ei katsota niin. Täällä on Jukka Virtanen. Tämä oli kyllä huonoa Jukka Virtanen imitaatio ikinä. Ei se aika hyvä. Kyllä se... Huikee iltapäivä. Kun sä sanoit sen, että Jukka Virtanen, niin sit se, niinku se selvisi, että ketä sä yritit. Joo. Niin, silleenhän se pitäisi aina niinku imitaatiot, että niin. Sano vaan oman sano nimensä. Sano vaan Jukka Virtanen. Se on niinku Pokemon hokee oma nimensä. No just näin. Joo. Tämähän on siis kuvattu tämä joulukalenteri niin tuolla Tanskassa nimenomaan. Ai, siis te joulukalenteri. Te joulukalenteri, ihan suomalainen. Århusin lähellä pienessä kylässä on kuvattu tämä, koska siellä oli tämä studio, missä oli ensin varmaan valmiina ollut noi setit, koska siitä oli kuitenkin muutama vuosi aikaa, kun oli kuvattu nämä edelliset versiot, mutta siellä tämä kuvattiin kuitenkin 7 viikon aikana, kerrotaan tässä lehtileikkeessä, muutaman viikon jaksoissa. Aikamoista. Sitten ulkokuvat kuvattiin levillä. No mä ajattelin, että kyllä Suomessa varmaan ne on sitten. Joo, tässä ei lukenut sitä, mutta mun mielestä... Jostain luin sitten, oliko Iltalehdessä, oli ollut, että se levilläkin oli sitten niin, että tanskalainen kuvausryhmä tuli sieltä Tanskasta kuvaamaan Suomeen. Että okay. Jotenkin se formaatti oli niillä sitten käsissä ennen niin kuin halusi toteuttaa. Näin, jotenkin, miten näitä sopimuksia tehdään, että tekninen toteutus tuli heiltä ja pelkästään nämä pellet tuli Suomesta. Joo, joo. Mutta joo, silleen tuli eka Tanska ja sitten Norja ja se tuli meille. Niin. Ja sitten siellä oli vähän monen karvasta sakkia kuvailemassa meidän pellejä. Kyllä. Meidän Finlanders. Joo. Täällä Jukka Virtasen löysin tämän, missä Jukka Virtanen kertoo 2014 antunut haastattelun. Iltalehtikö tämä nyt on sitten? Taitaa olla. Noniin. Niin hän kertoi täällä, että talvikuvaukset tehtiin myöhemmin Rukalla. Tanskasta tuli 9-miehinen iskuryhmä hommiin. Loppukaron kanssa tarjosin heille poronkäristystä laavussa. Danskit meinasivat tukehtua eksotiikkaan. Ei sano. Näin. Anteeksi, ei sano. Semmosta. Joo, ei jännää. Ja sitten tosiaan siitä on nyt tullut tuommoinen vissiin, nyt voi sanoa, että kulttisarja, että se nyt ei ihan kaikille maistu. Niin, niinpä. Ja sitten ne, jotka tykkää siitä, niin pitää sitä ihan parhaana tämmöisenä. Tämä, olisiko se sitten, että onko kriitikot tai muut, niin niistä jotain, tai onko kriitikot maininnut, onko niillä jotain mainintaa? En tiedä, mitä kriitikot niin sanovat. Niin. Haukkuvat, että huonoa huumoria, mitä tämä tämmöinen on? No yrittää olla hauskoja. Niin. Jee, mä sain synttärionnittelun. Onneksi olkoon, Pekka. Hyvä. Täällä joku kommentoi, niin. Niin, joo. Mikä me? Näetkö sä tämän silloin? Milloin sä näet tämän ekan kerran joulukalenteri? Joulukalenteri. Koskaan mä varmaan... Niin. Kannaan sen tässä kesällä. Näin. Nyt kesällä vasta niin, ekan niin, kerran? Niin. Okei. Ja kesällä katsoit joulukalenteri, mitä ihmettä? Mistä sä sen YouTubesta. Ai jaa, okei. Okay. Eikö myös siitä puhuttu aikaisemmin niin yhdessä? Ei silleen, koska niinku mä oon ajatellut, että puhutaan siitä sitten, kun tulee justiinsa tämä joulukalenterijakso ja näin. Niin. Okei, okay. En niin mä tiennyt. Mä ajattelin, että Pekka on ihan silleen... No niin, mä mullekin vähän jotenkin, että sä oot ehkä nuorena nähnyt tai jotain, mutta... Niin, minä olin nuori silloin kesällä. Niin aivan, totta. Niin olikin. Tämmöinen vitsi. Joo. Siis niin. No mä oon nyt siis ainoa kukaan nähnyt sen silloin 8 vanhana. Niin, mutta tässä on vain monta eri... Ykkösluokkalaisena.
Niin, niin. Vaikea sanoa kyllä, että olisinko tykännyt siitä, kun tosiaan silloin mä olin niin, tosiaan mä näin jonkun ihan random jakso jostain keskeltä. Mm. Ja näin, tämä, niin. Tämä johtui siitä, että kun mä olin kuullut joltain kaverilta, että, tai, oli, tai joku kaveri oli niin kuin hokenut niitä, niitä sketsihokemia ja tämmöisiä, niin mä ajattelin, että nyt. Niin ja just tämmöisiä Hard to be a Tonttuman, ja sitten mä ajattelin, että kyllä mä en pakko katsoa se, että tietää nyt oikeasti, mistä puhuu, tai mistä ne puhuu ja näin. Joku vielä kesällä hoki niitä. Niin jo, kun jos. Sä oli 20 niin. vuotta hokenut niitä. Ne oli 20 vuotta, joku. Ja nyt päin katsoa sitten. Ajattelin katsoa, että niin. Mm. Nyt ja just mitä sä oot puhunut näistä elokuvista, mitäkin on katsottu tässä, niin että mitä sä sanoit, paikkaat sun yleissivistystä tai jotain. Niin no, paikkaan nyt yleissivistystä. Niin, eiköhän toi siis, jos nyt yli ekat jaksot on silleen, että ei hemmet niitä kuraa, niin ei sitä sitten kannata katsoa, mutta jos tykkää, niin katsoa pois. Täällä joku hävyttäni ja kommentoi täällä. Oho, mitä sieltä tuli? Homo. Homo. Viesti poistettu, no niin. Sinne lähti homo. Niin. No. Saatana, tuollaisia kommentoida perkele. No niin. Hei, no niin. Joulurauha, niin. Joulurauha. Joo. Jees. Mut jouluohjelmia katsoit kesällä. Joo, ainakin tän nyt tän katsoin. Joulukalenterin katsoin ja vois muuten kertoa jonkun yleisen mielipiteen niin kuin näistä lasten joulukalentereista, että vaikka että muistatko mitä kaikki on, mitä nyt lapsena silloin niin. katoit sitten? Joo. Muistat? Joo. Tässä tuli, oliko se just viime vuonna tuli, mä ihan mielenkiinnosta kattelin, kun oli tää Maltti ja Valtti. Nää niin liikennepuistopoliisi. Joo. Mitä? Niilläkin on joku joulukalenteri vai? Ne teki joulukalenteri siis tän ohjelman. Okei, okay, joo. Niin. Kattelin sen ihan mielenkiinnosta paitovei, että siinä oli kyllä ihan hyvä juoni sillain, niin kuin näin lasten joulukalenteriksi. Millainen siitä se oli? Se oli semmoinen, jos nyt halutaan nyt tässä spoilata nyt viime vuotista. Ja joku miksi, älä spoilaa sitä Maltti ja Valtti. Niin, se on semmoinen, että Maltti ja Valtti, ne on kauheat jouluvalmistelut siinä ja tällainen. Ja sitten, mä en nyt ihan tarkkaan tiedä, miten ne, kun ne lähti sitten jonnekin, tiettömiä taivaalleen taakse jonnekin ihme hotelliin. Joo, jossain ihan bordelli. Bordelli. Puhutaan asioista niiden oikealla nimellä. Mm. Niin, muistakaa lapset. Okei. Okay. Joo, se oli jossain ihan jossain tunturilta tai jossain se hotelli. Ne meni sinne tai eksyvät sinne. Niin, oikeastaan ne eksy sinne, kun ne niiden piti vissiin jotain mennä tai hakea. Joo, ja ne meni sinne ja sitten. Joo, eli kyllä sitä niin, useasti niin, tunturibordeliin hukkuu, joo, okei. Okay. Tunturibordeliin, siellä niitä, siellä on, mikä on soikia pää siellä. Mä tämän naima aslaki kasata. Tunturibordeliin. Tunturibordeliin, luostolle lystii pito. Joo. Älä kerro enempää, Tori. Joo, no se on aika hyvä. No, tämä on hyvä mielikuva. Jos näkyy, meni tunturipa. Pidetään se tossa. Jos näkyy jossain areenasta tai jossain, niin kattokaa sieltä. Voi olla, joo. Jalmari sanoi, että histamiini. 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 Hei, se on jotain. Se on semmoinen olio. Semmoinen heppa. Onko? Oh. Enkös muista, muistanko oikein? Eikö se ollut, eikö se joku saatana, niin kuin, mitä nämä on? Jotain, mitä nämä on? Sanokaa histamiini. Nyt. Histamiini. Histamiinipatabletteja, vitamiini, niin. Vihamiini. Vihamiini. Niin. Eikö ne ole jotain semmoista, mitä otetaan aamuisin? Histamiini. Histamiinia. Antihistamiini. Voi ne varmaan olla. Antihistamiini. Antihistamiini. En mä tiedä. En minä tiedä. Eikö se ole joku semmoinen? Auttakaa nyt meitä katsojat hyvät. Niin. Histamiini. Se on keskushermoston välittäjä aine. No ei sitä kyllä nautita. No, voi sitä varmaan nauttiakin. No, jos puuttuu keskushermoston. Sitten kyllä joskus vähän semmoinen olo, että keskushermosta puuttuu. Tarvitsisi vähän histamiinia. Antihistamiinia pitää ottaa joulun aikaan, jos katsoo histamiinin joulukalenteria. No niin. Joo. Hei, miksi sä teet jotain ohjelmaa? Heti paljon hauskempi kuin meidän jutut. Jalmari, sillä on oma YouTube-kanava. Oi! Menkää katsomaan Jalmari Siili. Pitää mennä ilman katsoa. Muuta. Pekka käy kommentoimassa sinne. Ei se käy, mutta toivotaan. Se kattoo hiljaa siellä. Ja, niin on. Katon. Pekka on semmoinen hiljainen tubettaja tai tube-seuraaja. Mä katson hiljaa pimeässä huoneessa. Pimeässäkin vielä? Yksin. Okei, okay. Ilman housuja.
Siitä ei puhuta. Siitä ei puhuta. No, hiljaisuus tuli. Mitäs muita joulukalentereita? Mitä te muistatte? Siis mä muistan... Mä muistan just tuon joulukalenterin ja tuon tutulienterin ainakin vaan. Että. Niin. Ja sitten ne yksittäisiä joulujaksoja, mitä nyt näitä on kaikki, ne on kaikissa sarjoissa ohjelmissa, niin on näitä joulujaksoja. Mutta mikähän tämä oli, siis tämä Ysäri, Heinähattu ja Vilttitossu, muistatteko tämmöistä? Joo. Missä tämä tonttu, siinä oli se tonttu, joka niitä tarkkailijaa sitten niin kuin tämmöistä. Ja sitten siellä oli Miitta Sorvali äitinä ja tämmöistä. Niin oli, niin en oli. En mä kyllä muista kyllä yhtään. Hyvänen aika, Pekka ei ole näin. Sun täytyy joskus kesällä taas katsoa sitten. Niin onkaan. Kai se YouTubesta löytyy. Joo, en tiedä. Mä sanon sitä histamiinista vielä, että se on tosiaan, oli pakko nyt Googlasta vielä varmistaa se. Joo. Se on 80 ja 85 vuosina tullut. No niin, täällä Jalmari kanssa. Joulukalenterisarja. Ihan sama täällä. No niin, täällä on kumpi oli nopeampi. Niin. Ai, hän sanoi siellä myös samaa. Joo, hän sanoo kanssa täällä. Joo, niin se, mä muistan näin jossain uusin joskus, mutta tämä on enemmän niin kuin mun sisko, kuka on syntynyt 82, niin hän on varmaan tätä kattonut. Legendaarinen Matti Ranin oli siinä äänenä. Kari Luoto Perkule. Niin, kyllä. Pointsit hänelle. Pointsit juuri näin. Haudan taakse hän on jo. Ai niin, niin se onkin. Voi ehnä. Mm. Tapolihan se vanha äijä jo. Tosiaan siellä kun oli jo tuntemattomassa ja näin. Eikä siinäkään se nuori ollut. Mm. Ei kai, sekin oli yli 30-kymppinenkin. Masa oli jossain piirretyissäkin äänenä. Joohan se jo ääninäyttelijänä Disney ollut. Ja, niin ja niin. Niin. Oh, varmaan. Niin. Mitä näitä nyt on? Varmaan Viidakkokirjassa ja... Siis tämmöisiä vanhempia. Niin, näissä Disney-äänikirjoissa. Joo, niin, niin olikin. Joo. Niin on, niissäkin on. On. Hänen nimensä oli Kiki. Tuo oli vaan kuin uni, minkä sä oot kun kuulet. Luultavasti. Niin. Eikö se oli tuossa mikä, Topia Tessu? Topia Tessu, joo. Siinä niin se on. Kettu, kumpi niistä nyt onkaan se, niin se tapaa tämän tytön, niin sitten sen nimi on Kiki. Joo. Niin sitten Matti Ranin on sitten. Niin. Hänen nimensä oli Kiki. Kun kuulet tämän äänen, niin on. On aika kääntää sivua. Kyllä. Siellä on kyllä hyvä ääni semmoiseen. Oli. Noissahan on niissä vanhoissa Disney-leffossa muuten just nämä jokut, en varmaan, olisiko Viidakkokirja, mutta sitten joku Lumikki ja Seitsemän kääpiöitä muuten. Mikä versio? Niitäkin joku kolme versiota, mutta joo. Niin, siis siitä just se, sitä mä tarkoitan, että se Suomi-duppi, niin eikös niistäkin ole se, ne vanhat Suomi-dupit on vähän niin kuin hukassa. Mm. Varmaan just siinäkin, tai onkin Matti Ranin, muistaakseni. Jossain. Niitä on ehkä tehty 3 tai 4. Oli se joo, se oli no, yksi niistä kääpiöistä joo. Sillain, niin, että, niin on. Että olisiko se ollut jopa se viisas se pääkääpiö siinä niin, sitten. Niin on. Joo. Että ne onkin vähän harmi, kun ne on, että miksi niitä aina sitten, no tietysti kaikki oikeudet muuttuu ja vaihtuu niin. Ja sopimukset ja sitten tulee uusia julkaisuja ja ne ei saada julkaista. Ja. Niin. On toisaalta harmi, että no, siis ei ole hitomaa jää. Harmi. Ja samahan on tämä, mä joskus kuulin jostain, että Ariel, tämä piirretty Disneyn, niin siinähän on nämä isot Disney-fani-keräilijät, ketkä keräävät näitä suomalaisia versioita niistä elokuvista, niin tämä alkuperäinen Ariel, missä on muun muassa Ulla Tapani, on siinä se Ursula, se mustekala. Tapaninen, sori. Niin kenet sitäkään ei ole. Niin se, joo. Tää oli tää eräs opettaja sanoi. Sisäpiiriläppiä joo. Niin Ulla Tapaninen. Niin. Se esitti just sitä ihme Ursulaa, niin se se, sitä versiota ei ole vissiinkaan missään oikein, kuin VHS:llä vaan. Niin, sillä aivan niin, että jos on ostanut tai nauhoittanut telkkarista, niin. Ei jumalauta. Sitten niin kuin ihmiset on tehnyt niitä versioita, että ne on ottanut DVD:ltä sen kuvan ja VHS:ltä äänen, että ne on yhdistellyt niitä sitten. Faniremastorointia tuommoista. Joo. Toi sitä on niin harmi, ja mä pelkään just niiden muumien kanssa, kun... Siitähän on nyt se... Myynnissä tuolla pitkin kauppa ja se, että täydellinen muumikokoelma. No niin. Oo, siinä on kaikki jaksot, mutta ei ne ole sillä alkuperäisellä dupilla, ne on sillä uudella dupilla. Mur. Täällä on ainakin yksi mielensä ja varmaan täällä toinenkin mielensä pahoittaja täällä. Näin. Ei täällä olla. Täällä on 3 mielensä pahoittaja. Niin, ei siinä mitään, mutta sitten, että mä nyt kuitenkin haluaisin, että saisin ainakin itselleni sitten vielä sen, ne alkuperäiset meidän
mitä me katseltiin pienenä. Niin. Nimenomaan. Mutta niin kuin se on, tämä on tätä maailmaa. Tämä joku, tämä on menettänyt justiinsa sen Lumikki ja seitsemän kääpiötä, minkä ne on nähnyt. Ja sitten joskus siellä, kun varmaan silloin, milloin katsottu Suomessa tulikaan, sitten 40-luvulla ehkä tai niin. Näin, niin sitten jos silloinkaan, niin en tiedä sitten, no ei, se näytettiin vaan varmasti jossain niin kuin elokuvateatterissa, niin en tiedä, onko sitä versiota missään enää jäljellä. Ei varmaankaan. Ja on noin kehittynytkin tosi paljon noista, noi, miten niitä on toi duppaustekniikka ja Suomessa tehty sitten paljon paremminkin. Joo, siis varmasti niin kuin kuulostaisi huonolta niin kuin joku sieltä niin kuin 50-luvulta, mutta niin. Semmoista historian. Niin se on historia kyllä. Mä aina ennen pienenä lainasin kirjastosta ja varsinkin kirjastoautosta. VHS. Kirjastoauto. Kävikö sinäkin kirjastoautossa aina? Joo, mäkin kävin. Silloin kun se tuli sinne koulun sinne viereen siihen. Niin. Meillä se tuli ihan vastapäätä taloa, ihan siis joo. 50 metriä ehkä, 100 metriä. Aa, teille tuli sinne joo. Niin, ei tuossa missä nyt porukat asuu, vaan niin. Edellisessä. Niin. Meillä se tuli siihen koulun takkapihalle. Se useasti tuleekin just se onkin koululle. Sieltä kun lainasi kaikki piirrettyjä VHS:lle. VHS-nauhoja, niin niissä oli aina ihan surkea se duppaus siinä. Siinä oli aina silleen, että siinä kuuluu se alkuperäinen ääni taustalla hiljaa vaan, ja sitten siihen on päälle vaan jotain puhuttu. Näitä. Se oli aika hirveä. Toi ei ole hyvä. Joo, siis on näitä niin kuin. Se, what are we going to do? Mitä me teemme? Kuuluu siinä siis siellä tulee päällä. Ei nyt ihan Akapio Racing Team. No melkein sitä. Mutta niin. Mut se oli kyllä vähän parempi. Mä muistan sen äänen. Mä en tiedä kuka tyyppi se on, mutta se on monessa ollut äänenä noissa. Se on sama tyyppi. Siis vähän samaan tyyliin, että se yksi vetää vaan ne kaikki äänet. Joo. Mut se yksin studiossa. Yksin studiossa sitten niinku tyyliin vetää siihen niinku silleen, että moikka. Niinku silleen niin kuulee, kun se vaihtaa sen äänenkin. Ja sille moikka. Pärinkälä vittu nää yksin näitä. Tuota viskiä tänne. Joo, ei oo muista liian siis. Se oli niinku, ei oo. Otetaanko uudestaan vielä? Sitten kuuluu. Ei oteta. Mennään tällaista. Pappois päältä. Mä osaa käyttää tätä. Ei osaa käyttää tätä. Mutta niinhän tollainen menikin melkein. Että kerrosta purkki, no ei vaan. Kyllä. No niin, ja takaisin asia. Asioon, takaisin astialle. Mister Hampuu sanoi, että ette kai te selvinpäin ole, herra jestas. Kyllähän tässä ottaa? Nyt on ihan glögiä juotu kuulee, että ihan selvinpäin. Huomenna voi ottaa, tai ylihuomenna voi ottaa sitten yhden punavinilasin itsenäisyyspäivän kunniaksi. Eikö siis sata lasia, koska sata vuotta Suomessa? Joo, jokaista vuotta kohtaan. Hei, Salamitussu, tämä on meillä ennenkin ollut. Morjesta. Moikka, Salamitussu. MP Kangasala. Kangasala, kerro. Se on ehkä niinku enemmän lähellä sinua, niin. Että sanoppa sä, mitä mieltä? Tämä on huikea, ei tämä vaan, se on huikea paikka. No niin, sanos nyt, Mr. Hampuusi. Kuka hullu tällaista striimiä pitää selvinpäin? Me ollaan aika hulluja. Me ollaan sen verran hulluja, että me pidetään tämä selvinpäin. Niin, kuka hullu tätä katsoo selvinpäin, niin. Voisi kysyä mieleen. Niin, ota sinä siellä, joka tekee itse tätä paremmin sääntöä. No se niin, sopii aina jokaiseen kohtaan. Niin. Jos tulee suitsutusta, niin on kiitos. Vähän kun tulee negatiivista, heti. Se on nyt meidän tämmöinen legendaarinen tämmöinen. Tästä. Joo. No niin. Pekalla tulee parhaat läpät. Kyllä. Unknown peruna, yritä vetää nyt Hervanta rap. Ei pysty. Pekka voi vetää. Noniin. No mitä pidät tästä pankasta kuumasta? Hervantaa. Kiihotun joka tuumasta. Hyvä. Se oli siinä. Misteri Onneksi, viimeksi vappuna live. Ei pidä paikkansa. Mikäs meillä oli tuossa välissä? Se oli Batman? Oliko se Batman meillä? Oliko Batman? Niin, en minä. Brad Pitt ei ole Batman. En minä muista. Joku, me tässä vedettiin livenä joskus. Joku se oli, joo. Mutta onko tämä nyt sitten kolmas? Kolmas kerta livenä, kyllä. Ja. Ihan hauskaa tämä. Onko se sitten seuraava vappu? Seuraava vappu, no sitten vappu will live. Vai onko niin. se
pääsiäislive vai? Niin, pääsiäis. En mä keksi pääsiäistä niin paljon. Hyvää pääsiäistä. Niin, sitten sanotaan 3 varttia, se on siinä. No niin no. Kysellään, että voiko, pitääkö käydä suihkussa ja niin edelleen. Paitsi, että mä taidan olla pääsiäisenä aika kiireen, niin ei välttämättä. Saatana, mä hakkaan nenääni tähän, saatana mikki. Mutta pääsiäisen jälkeen sinä voi ehkä. Pekalaan pääsiäisen asti kalenteri täynnä. Joo. Mutta tota... Saattaa olla tämmöinen, taitaa ollakin, ehkä. Joo, niin, tota niin että mitäs ihmiset toivoo muuta joululahjaksi? Kuka vetää eniten? Jaa. Te ja katsojat, kuuntelijat. Joululahjaksi minä toivon. Onko teillä toiveita? Minä haluan pelkkää hyvää mieltä ja rauhaa koko ajan. Mitä mä pyysin? Pask! Siis mä pistin, me tuossa Moonan kanssa vaihdetaan niin kuin noi joululista toiveet, joulupukilta siis tietysti, niin, tota, niin DVD-tä taisi olla aika paljon leffoja, mitä nyt pyysin siellä. Pistin aika paljon siihen, mutta sieltä sitten saa valita, mitä, okay, mitä lystää. Että sano yksi. Mitä yksi hyvä. Se, joku semmoinen hyvä, niin mulla on itse asiassa lista vissiin. No Pekka voi kertoa sillä aikaa, mitä hän haluaa joulupukilta, joululahja, pukki. Pukki, lahja, joulu. Joo. Mä oon ainakin toivonut jotain kirjallisuutta. Meinaan, millaista kirjallisuutta? Just tää mitä? Millaista grafiikkaa? Millaista on grafiikka? Ero, no niin. Toi just se toi. Joo, kiitos. Pyysin jouluna pornoa. No. Se on ihan hyvä lahja kyllä. Joo, ihan hyvä. Ei siinä mitään. Joo. Anna mun puhua. No niin. Kerro Santtu se DVD. Ei kun Pekka nyt kertoo. Niin. Sillä oli juttu kesken. No, just kerro. Se, kun tästä Tuomas Kyrön näistä mielensä pahoittajan, niin tämä mielensä pahoittajan Suomi nyt ainakin olisi ehkä ykkös tai kakkos tai joku. Siis joku. Se mielensä pahoittaja, se kirja. Kirja, niin tämä mielensä pahoittajan Suomi. Okei, onko se tehnyt muitakin aiheita? Onko sielläkin joku pornoversioilla? On joo, mutta okay. Siis... on joo, siis joo tehnyt sen, sehän on tehnyt, on siis se mielensä pahoittaja sarja, niin... Niin se on joku esimerkiksi sarja? Joo. Okei. Okay. Kyllä. Nyt Anton voi kertoa DVD. Mutta nyt ole hyvä. Mutta tosiaan olisi siis semmoinen elokuva, että voisi ehkä esittää meillekin. Joo. Joo. Kerro nyt. No siis mä haluaisin nähdä nämä, mitä nyt tuli tuossa noi uudet Planet of the Apes-leffat, niin sen trilogian sitten pyysin. Siitä on muuten joku Playlink-pelikin. Mikä? Playlink-peli. PlayStationilla, kun voi pelata kännykällä pelejä. Mm-hmm. Tai siis kännykkää käyttää ohjaimena. Tää mulla on kännykkä tässä. Mä muuten latasin ja ostin sen Hidden Agenda. Pelasin sen jo läpi, se oli muutaman tunnin. Aika paska. No niin, se meni sitten siinä. Joo. Ken Burnsin dokkareita ja sitten aika pitkä tämä lista tuossa. Herra että niin kun, Jumala. Että ja mikä? Oli mikä mulla meni nyt ihan oikein, kun mä tuolla. Täällä on jo erittäin monta elokuvaa. Mä voin vaikka kertoa sitten, mitä sano, mä sain. Sano highlightsit. Highlightsit, kun en mä tiedä. Mä haluan nämä kaikki. No sano, heitä muutama ja sitten katsotaan joulun Monty jälkeen. Monty Pythonin Holy Grail ja Life of Brianin. Sitten toi. Mä haluaisin nähdä John Woo noita niitä sen siellä Kiinassa, kun se teki niitä leffoja, niin sieltä This is Spinal Tap, semmoinen Spinal Tap, semmoinen mokumentti semmoisesta bändistä. Se on hauska kuulemma. Beatles-leffa, Hard Day's Night. Hard to be a Beatles, eiku. Hard to be a Beatles, man. Niistä on tehty joku elokuva. Niistä on, ne on vissiin 3 vai 4 leffaa tehnyt. Ah, okei. Okay. Oota se vissiin sen, helvetti, se tuli se Magical Mystery Tour-leffa, missä se ihan erikoinen leffa. En mä sitä vaan, minä siis sen keltainen sukellusvene. Ah, no niin, eli ne on tehnyt 4, joo. Niin. All right. Joskus kauan sitten kattelin, mä olin kanssa semmoinen joku 10-12 V. Mä kattelin, lainattiin naapurilta
oliko se just DVD vai VHS, taisi olla DVD, niin kattelin sen, no, se oli aika jännä, ne oli kuitenkin ihan sienissä vetää sen, tai sienissä ollut koko ikänsä, mutta se oli aika jännää katsoa, että se juoni menee, siis se on niin. Ei ole niin, mitään järkeä. Ei siinä ole mitään järkeä, mutta se on niin jotenkin aika jännä katsoa sillä. Joo, siis hieno, näyttävän niin, näköinen ja sitten Beatles-musiikkia, niin, niin ja aivan huonoa voi olla. Hyvät värit. Joo, värit on hyvät. Joo, siis eka oli just se tämä kuva. Hyvä, niin, hyvä kuva. Ja sitten tuli Help. Ja Help. Sitten just se Magical Mystery Tour ja sitten se Yellow Submarine. Muistaakseni tämmöinen oli heidän kuvio. Mutta siinä nyt varmaan. Ja sitten Moana joutuu varmaan jollekin listalle, kun mä oon pyytänyt Triumph of the Willin, eli sen Saamarin propaganda-natsileffan. Tuolta, kun Natsi-Saksa piti sen, tämän, mikä tämä on, ne olympialaiset, niin sitten ne teki sitten semmoisen elokuvan sitten niistä jutuista. Niin. Suurin osa noista leffoista niin on semmoisia, mitkä on tuolla... siinä mulla on semmoinen, onko se 1001 elokuva, mitkä pitää jaa, nähdä ennen kuolemaansa, niin mä sitä sieltä nappasin. Okay. Että mä ajattelin semmoisen idean tuohon nyt keksiä sitten. Aivan. Että. Tuosta puuttuu panssarilaiva Potemkin. Ah, juu, ei, mä en ihan niin vanhoja ole vielä sitten, mutta oli mulla siellä justiinsa, no, mitä tuossa nyt ostettiin niitä. Mutta se on varmaan sinne kirjassa. On se siellä, joo. Onko se hyvä? No, on se hyvä, semmoinen, se on vähän semmoinen, erikoinen. Tai se on, siinä on hyvä heijastaa nykyaikaa siihen. Siinä on tosi nopeita leikkauksia niinkin vanhaksi elokuvaksi. Joo, siis mä oon nähnyt jotain pätkiä siitä kyllä. Joo, mutta sitten sä oot nähnyt Mies ja alaston aseen sen aloituksen. Onko se Mies ja alaston aseen toinen, kun se on ne, on se vauva siinä rattaissa. Mm. Niin se on siitä parodisoitu. Se on siinä eikä alun perin. Eikä on, siis se on myös siinä just se Untouchables. Just se. Se, mutta okay, se on alun perin siinä Panssarilaiva Potemkinissa. Okei, okay, en tiennyt. Okei, okay, mutta se on siitä, just siitä mafia-elokuvasta tai siitä rikoselokuvasta, mikä hiltti. Mutta joo, okei, okei. Okay, okay. Entäs Joona, mitäs pyytää jouluksi joulupukilta? Mä en tiedä kyllä, mitä mä pyytäisin, muuta kuin maailman rauha. En tiedä. En osaa sanoa. Sitten mä pyydän muuten joulupukilta sen, jos haluaa nyt taas tässä hehkuttaa, niin sen Eppujen kaikki sanat. Kaikki sanat. Joo. Näitä on paljon näitä kirjoja, missä on sitten nämä. Se tuli nyt. Onko siinä myös sitten jotain vähän se pittänyt niistä biiseistä sitten, että miten ne on syntynyt ja näin? Onko siinä vaan niin kuin ne sanat? Ne on vaan ne sanat. Olettaisin. Loppu, joo. Siis niiden biisien sanat, niiden kaikkien biisien sanat, mitä ne on siis levyttäneet. Ne on jossain kirjassa sitten vai? Joo. Just tämmöisille, jotka on yrittänyt ikuisesti miettiä, että no mitä ne siinä biisissä laulaa, niin kun ei saa mitään selvää joissakin. Että. Aivan. Ja nyt ne on päättäneet tehdä sen kirjan. Että. Ja että vaikka kuinka Martti siellä rääkyy kännissä, niin, niin, niin se on hieno, kun, selvää. Hieno, kun fanittaa tämän bändiä noin paljon, niin kuin Pekka Eppuja. Pullaa. Ei, sulle ei tule niin kuin missään nimessä, että haluaisi mitään Metallican, tässä on Metallican sana, tai tässä on kaikki kirjojen kansissa niin kuin kaikki Metallican biisit ja sitten ne selittää sitten niistä joka biisistä jotain. En mä tiedä, mulla on niin paljon mitä mä fanitan, niin sitten jos niin kuin lähtisi kaikkia kerää, niin kun tää nyt jo näin täynnä tää huone ja asunto, että niin, ei ole niin kuin vaan yksi asia mitä fanittaa, kun on niin paljon. Että. Ylimääräinen huone kaikille fanituotteille niin sanotusti. Melkein joo. Ja sitten kun on kaikkea muutakin kamerakrääsää ja kaikkea, että niin kuin voisi sitä kerätä kaikkea, mutta aina sitten kun välillä innostuu jostain. Kartano pitäisi olla niin. Aina jos tulee joku hieno Back to the Future-julkaisu, missä on tuommoinen auto mukana, mikä tuolla näkyy tai jotain, niin sitten ostaa semmoisen. Mutta ei niin kuin, mä en lähde haalimaan kaikkea sitten aina. Että. Mikä sun viimeinen tuommoinen, sun mielestä semmoinen fani juttu, mikä, kun toi nyt oli, sun, toi niin. Pekan oli siellä, se sun mielestä semmoinen, että se oli semmoinen true fani vaan ostaisi. Niin. En tiedä, no mullahan toi noin, vähän noita vanhoja pelejä kerännyt silleen, varsinkin niitä Nintendo GameCube-pelejä, että niitä ehkä vähän semmoisia. Onko sä kokeillut niitä? On, joo. Mulla on 2 niitä GameCube-konsoliakin ja
pelejä. Siinä niinku semmoista, se on niinku keräily, vähän semmoista keräilyä, että se on ehkä vähän eri asia kuin toi tommonen fanitus, mutta kuitenkin semmoisestakin voisi tehdä joku kästin jostain keräilystä tai sellaisesta. Mutta keräilyssä kivointa on just se keräily, että rauhassa keräilee ja haalii niitä sieltä täältä. Kyllä, kyllä. Kun ihminen aikojen alussa keräili. Niin, me ollaan keräilijä kansaa, kun laji, keräilijälaji, mikä se on. Niin on. Mutta en mä oikein tiedä, mä ostin telkkarin jo itselleni joululahjaksi Black Fridaysta. Pistin tilauksen, mutta en ole vieläkään saanut sitä, niin, koska niitä meni niin hyvin siellä, että ehkä tällä viikolla saan jo sen tai ensi viikolla viimeistään. Toivotaan, toivotaan. Mm. Mutta ei siinä mitään, että ehkä ei sieltä jotain joulupukki silti. Risuja tuo. Risuja tuo. Tämä niin kuin mitä jenkit sanoo, vai oliko se britit, niin säkillisen hiiltä. Sack of coal. Hiiltä. No, hiiltä, niin. Hiilijä. Hiilijä. Mutta joo, tämä joulukalenteri. Tämä joulukalenteri. Joo, joulukalenteri. Se on just hyvä. Vielä, näin. Vielä kun tässä jaksamme. Ja terve menoa lopetammekin tässä nyt sitten oikeastaan. Tässä nyt ollaan jo joulukalenterista puhuttu. Joo. Joo. Jonkun verran, että, mutta ja eikö ole vielä vikaa jaksoakaan katsottu? Ei olla, mutta siellä tapahtuu kaikenlaista. No Joona tosin on sitä jo nyt tässä kerennyt kattelemaan jo tuollain ihan kamalana kyllä roistona. Kyllä. Eihän joulukalenteri, no, tai niin kuin, onko, hei, semmoinen piti kysyä nyt vielä, että onko teillä tapana pitää niinku joulukalenteria, niitä adventtikalentereita, miksi niitä kutsutaan, suklaakalenteria ja näitä. Joo, mulla on kaksi. Sulla on kaksi suklaakalenteria. Joo. Okei, millaiset? Semmoinen Fatserin ja sitten semmoinen toinen on semmoinen Marvelin. Aa, mitä sieltä Marvelista on tullut? Suklaata. Aa, ei, mutta onko se jotenkin... Siinä on semmoinen Marveli-kuva, siinä on joku jotain niin kuin sarjakuvahahmoja siinä kalenterissa. Mutta sitten siellä sisällä oli, nyt on ollut ihan vaan joku tähti ja joulutonttulakki ja ihan vaan tämmöisiä. Juu, juu, että ne ei ole sitten kuviot mitenkään niin kuin, sarjakuva-aiheisia. Ei ole kyllä ollut vielä ainakaan, mutta Fatserin joulukalenterista on tullut Daimia ja sitten jotain muuta suklaata. Vähän tämmöisiä konvehtisuklaita. Okei, joo, no tuolla monella on vissiin se sama. Se on semmoinen sininen. Joo, sininen. Joo. Kuva Helsingistä. Joo, 37 tai jotain, en joo, tiedä. Se on muuten hieno kuva. Oh, se on hieno. Mm. Entäs Pekalla? Onko tapana, onko nytte? Kertokaa, myötäkää. Myötäkää. Nyt tänä jouluna ei ole. Mulla on semmoinen joulukalenterikynttilä, mitä mä polttelen. Joo, itse mäkin näin niitä tuolla kaupassa. Onko joo se toiminut hyvin? Hyvin palaa. Niin. Tai palaakin, jos sen antaa palaa, mutta... Niin tulee joulu nopeammin, jos sä annat sen vaan palaa. Ei. Niin, no. Mä voisin viettää vaikka huomenna joulua, jos mä haluaisin. Pekalla on aina joulu. Niin. Mutta on mulla ollut siis kyllä noita suklaakalentereitakin on ollut kyllä. Että... Juu, onhan se semmoinen. Niin, onhan se ihan. Tai en mä tiedä, oliko viime vuonna mulla ollenkaan ja toissa vuonna. Että nyt päätettiin, että otetaan nyt kerrankin, että nyt mulla on semmoinen... Muumi kuvalla. Muumi. Hyvä, se on hieno. Ja onneksi kysyy, milloin teillä on synttärit? Mulla on 31.12. Heinäkuun 18. minulla. Pekalla on tänään ja mulla on... Mulla on tänään, huhuu. Syyskuun 29. Pekka on vähän pettynyt, kun emme laulettu sillä, mutta... Kyllä me keretään, kun tässä on vielä iltaa-aikaa. Me voidaan laulaa vaikka sitten... Viikonloppuna. No, sitä odotas. No niin. No joo. Mutta hei, lauletaanko hei Pekalle nyt vai? Lauletaanko paljon onnea vaan? Lauletaan vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Pekka. Paljon onnea vaan. Hyvää syntymäpäivää, Pekka. Kiitos. Ehkä nähdään vielä ennen joulua tai sitten nähdään joulun jälkeen tai jotain, mutta Joka tapauksessa oikein hyvää joulun odotusta. Ja niin, joulun odotusta ja hyvää itsenäisyyspäivää. Itsenäisyyspäivää. Suomi Hyndra.
Hydra. Se oli Marvelin leffas joku pahisryhmä. Joo. Niin taas olla, joo. Hydra. Eikö se ollut? Ei minä tiedä. Mutta Hundra on kai sata. Tämä oli taas niitä uutisia, ootteko te lukeneet, että opetelkaa ruottia, juntit, että oli tämä Finlandian voittaja just. Niin oli. Niin. Aa, niin. Mutta se siitä. Voi voi. Niin. En osaa ruotsia, paitsi. Ensi kerralla ruotsikästä. Ja. Vilkamma dorka kaasti. Tre dorkas in här. Kaar du. Tack. Hur gammal är du? Siinä on mitä osaa ruotsiksi. Oja eri trevoldure, niin se on vain. No niin. Mutta joo, dorka sitten loppusanat. Loppusanat. Pekka, kiitoksia kun olit täällä meidän seurannamme tälläin syntymäpäivänäsi. Kiitos Anton oikein paljon ja kiitos onnen toivotuksista. Kiitos sinulle myös Joona. Kiitos Anton. Kiitos myös minä. Oikein hyvää yötä.